Moikka! Mun nimi on Viljami ja me ollaan mun äitin kanssa tultu teidän kanssa 10 minuutin tuolijumpalle. Ainoa väline, mitä tähän treeniin tarvit, on tuoli. Mitään muuta välinettä sun ei tarvitse tähän treeniin ottaa. Tämä on tehokas 10 minuutin setti, joka koostuu 3 liikkeen patterista. Okei. Ota ryhdikäs istuma-asento tuolilla ja ruvetaan heti hommiin. Aloitetaan marssilla. Elikkä lähet marssimaan jaloilla tuolilla istuen. Pidä tiukan keskivartalon ja ryhdikkään rintakehän. Oma hyvä tahti siihen marssiin. Eli ei tarvi ottaa musiikista tahtia, ei tarvi tehdä meidän tempoa, vaan oma sulle sopiva tahti koko ajan päällä. Hetki vielä marssitaan. Yes, ja riittää. Sitten toinen liike. Nostellaan molempia jalkoja samanaikaisesti ylös. Voit ottaa tuolista vähän tukea, silti tiukka keskivartalo ja rintakehän rottingilla. Ja mennään. Eli nostelet jalkoja ylös ja lasket alas. Nyt on selkeästi jo raskaampi liike sille keskivartalolle toteuttaa. Mutta pidät oman hyvän tahdin päällä. Ei ole kiire mihinkään. Eikä tarvitse tosiaan meistä ottaa tempoa eikä musiikista. Tämä on sun treeni. Sä päätät itse, mihin tahtiin touhuat. Pari nostoa vielä. Yes, ja huilaa. Rentouta vähän keskivartaloa. Sitten kolmas liike ennen taukoa tulee hartioille. Ota ryhdikäs istuma-asento, kädet sinne sivulle ja lähdet nostamaan niitä niin, että kainaloon tulee noin 90 asteen kulma. Ja lasket alas. Rauhallisia nostoja ja rauhallisia laskuja. Nosta kädet niin, että peukalo osoittaa ylöspäin. Se on meille luontainen asento nostaa käsiä sivulle. Koko ajan nostat olkapäillä, varo ettei hartiat lähde nousemaan sinne korviin, vaan hartiat pysyy alhaalla ja olkapäät nostaa niitä sun käsiä. Helpommin sanottu kuin tehty, mutta tee parhaas. Muutama toisto vielä, sitten pidetään vähän pidempi hengähdystauko. Ja sitten tulee 3 uutta liikettä. Tee loppuun se mitä teet ja tee yksi vielä. Ja ravistele, kun on tehty. Sitten ota vaikka huikkaa, jos sulla juomapullo siitä löytyy. Ihan just jatketaan 3 uuden liikkeen kanssa. Okei, sitten olisi aika pikkuhiljaa jatkaa, eli tulee 3 seuraavaa liikettä. Samantyyppisiä liikkeitä kuin äsken, mutta miedään niitä yksi askel pidemmälle, eli niistä tulee vähän haastavampia. Ensiksi se marssi. Marssitaan niin, että molemmat jalat tekee aina tuplat. Kun oot valmis, niin lähde meidän mukaan, eli 1, 2. Eli aina sama jalka käy 2 kertaa maassa. Ja taas oma sulle sopiva tempo päälle. Tiukka keskivartalo. Samalla joudut käyttämään vähän aivojakin jo mukana. Koita pitää hyvä ryhdikäs asento. Oma hyvä tempo päällä. Muutamia marssiaskelia vielä. Yes, ja riittää. Hyvä. Sitten taas se molempien jalkojen nosto, mutta
lisämausteena siinä pidetään pieni pito ylhäällä. Kun oot valmis, niin tuu mukaan. Eli nostat jalat pieni pito ja lasket alas. Nostat jalat pieni pito ja lasket alas. Ei tarvi pitää mitenkään sekuntitolkulla, vaan pidät sen verran kuin itse jaksat ja lasket alas. Noin 1-2 sekuntia kuitenkin maksimissaan. Erinomainen keskivartalon liike. Eikä tarvi ottaa taas meistä tai musiikista tahtia, vaan sun omaan tahtiin nostelet. Jos tuntuu, että tarvii huilata vähän pidempää, niin huilaat vähän pidempää ja sitten hyppäät mukaan, kun siltä tuntuu. Pari nostoa vielä. Ja kerta. Yes. Ja vähän voit rentouttaa keskivartaloa. Sitten hartioille nosto. Tokan setin kolmas liike, eli tämän jälkeen taas vähän pidempi huili. Okei, vähän niin kuin äsken, mutta tällä kertaa toinen käsi tulee eteen ja toinen sivulle. Tuu mukaan, kun haluat ja ehdit. Eli toinen käsi suoraan eteen, toinen suoraan sivulle. Sitten lasket ne alas ja sama juttu toisinpäin. Rauhallisia nostoja. Muistat, että peukalo osoittaa kohti kattoa. Kainalo on noin 90 asteen kulma. Ja varot, etten hartiat nouse sinne korviin, vaan olkapäät tekee sen noston. Niin ikään joutuu vähän taas aivoja käyttämään, kun kädet ei meekään samalla lailla. Maltillisia toistoja just sulle sopivaan tahtiin. Tee loppuun se toista, mitä teet, ja tee yksi vielä sen päälle. Jes, ja ravista hartioita. Sitten voit ottaa huikkaa, pidät pienen lepotauon ja kohta 3 viimeistä liikettä. Okei, sitten olisi 3 viimeisen liikkeen aika. Ja taas ne niin ikään on samantyyppisiä kuin äsken, mutta taas niihin tulee pientä variaatiota mukaan. Marssi ensiksi. Nyt tarvitaan taas vähän aivoja. Tullaan tekemään pyramidina niitä toistoja. Tuu mukaan, kun saat juonesta kiinni. Eli homma lähtee niin, että tulee 1, 1. Sitten tulee 2. Sitten tulee 3. Sitten takas alaspäin. 2. Ja 1. Sitten taas 2. 3. Ja 2. Ja 1. Sitten tuu mukaan jo. Jos tiput kyydistä, niin hetken aikaa keräät ajatusta ja tuu takas kyytiin. Joutuu tosiaan haastaa jo koordinaatiota samalla ja käyttää aivoja samaan aikaan, kun liikkuu, tekee aina hyvää. Muutama pyramidi rakenna vielä. Jes, ja riittää. Toka vika liike. Jalkojen nosto, jonka jälkeen nouset seisomaan. Elikkä nostat jalat, lasket ne alas, nouset seisomaan, hyvä ryhdikkääseen asentoon. Istut alas, jalat ylös, lasket alas ja nouset seisomaan. Tuu mukaan, kun saat juonesta kiinni. Nostat jalat, lasket alas ja nouset seisomaan. Joko teet niin, että nouset seisomaan ilman käsien apua, jos pystyt, tai sitten jos tarvii, niin voit vähän pukata sieltä tuolista vauhtia, kun nouset ylös. Ihan mikä susta tuntuu parhaalta tavalta. Ja aina haet hyvän ryhdikkään seisoma-asennon, kun oot noussut ylös.
Tämä on toka vika liike jo. Sitten loppuu se, jota olet tekemässä, ja tee yksi kokonainen toisto vielä. Yes, ja riittää. Sitten viimeinen liike hartioille, vielä pientä kiertoa ja pientä pitoa. Tuo kädet sivulle, peukalot osoittaa taas kohti kattoa. Tästä lähdet sukeltamaan eteen, kierrät olkapäitä, käyristät selkää, tuot leuan rintaa ja sit kierrät taaksepäin. Kämmenet kohti kattoa tai ehkä jopa kohti takaseinää, avaat rintakehän auki ja sukella taas eteen. Tuu mukaan, kun saat juonesta kiinni. Oma hyvä tahti. Muutama avaus vielä. Jos et jaksa pitää käsiä sivulla, laske ne hetkeksi alas ja tuu uudestaan mukaan. Tee loppuun se, mitä teet, ja tee yksi kokonainen niin, että käyt kerran vielä edessä. Ja avaat rintakehän isosti auki. Sitten, kun oot valmis, omaan hyvään tahtiin, laske hartiat alas. Ja meidän 10 minuutin tuolijumppa on suoritettu. Kiitos, kun olit meidän mukana tekemässä. Ja me tehdään näitä sulle lisää, niin pysy kanavalla. Kiitos!